You're nobody till somebody loves you. You're nobody. Kaupunki on niin nähty. Nyt suunta kohti pohjoista. Terve hevoseen. Nyt on ajettu 570 kilsaa. Mä oon ajanut Siilitieltä Helsingistä. Kello on aika tarkalleen 3 yöllä. Aurinko nousee. Tarkoitus olisi jäädä vähäksi aikaa nukkumaan. Muutama kytä kilometriä enää Ouluun, maja Oulun läpi, ja sit mä rupeen ehtiin jonkun rekkaparkin tai jonkun, ja sit mä nukun vähän sen. Ja sitten aamulla herätys, mä jatkan sinne Savukoskelle, sinne pitää ehtiä ajossa. Ja valehtelisin, jos väittäisin, etteikö vähän jännitä. Oon mä ennenkin ollut vaeltamassa, mut yksin jossain helvetin skutsissa, jungelissa siellä. No se vähän eri juttu kuin kaverit kanssa vaeltaa sen takia, että sit siinä ei ole, jos jotain sattuisi. Mutta kyllä mä nyt oon aika hyvin varautunut, mulla on ylimääräistä ruokaa, jos jotain sattuu, joutuu olemaan pidempään. Ja on lääkkeitä ja on kaiken maailman pelit ja pempeleet ja pensselit ja systeemit. Eiköhän mä pärjää. Trailer for sale or rent. Rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pets. Ain't got no cigarettes. Ah, but 2 hours of pushing broom buys a 8x12 four-bit room. I'm a man. Vähän joutui niukasti jarruttaa, mutta viime yön nukuin autossa. En kovin hyvin saanut nukuttua, mutta no niin, nyt tultiin Samperin Savottaan. Hetkinen. Joo, kai se tää on. Metsähallitus. Jotain. Täältä karttuja ja tietoja. Nyt on ajettu 1080 kilometriä. Viimeiset 20 kilometriä niin olemme puhun itsestäni Monikossa. Joo, vähän peloteltu nyt sille joella, että sitä joka pääsee yli tai sitten sitä ei pääse yli. Ongelma on siinä, että se on 40 kilometrin päässä ja sitten jos siitä ei pääse yli, niin ainoa reitti on samaa reittiä takaisin päin. I'll be around to grow. Ooh,
I was before. I cannot recall long. Nyt väsyttää. Sattuu olkapäihin ja jalkoihin. Kävelin paljon pidempään kuin piti tänään. Nyt laitetaan teltta joen rantaan. Toivottavasti ei käy niin kuin karhun kierroksella, että tulee kylmä. En jaksa enää miettiä, enkä mä edes tiedä missä mä oon. Tervetuloa matalaan majaani. Lisämausteita, iltapalaa ja nukkumaan. Se on kanaparsa risottoa. Nyt mä laitan sinne vähän pippuria. Vahvistus suolaa. Reilusti sipulia laittu. No niin, pääsin sopivasti sateen suojaan. Tässä kartta. Täällä on tämmösiä jänniä korkeuskäyriä. Joo, tuolla lukee laavu. Erilaisia käyriä. Aha, ja Venäjä. Mulla on karkea veikkaus, että mä oon jossain päin tätä karttaa. Joku fiksu on joskus sanonut, että elämässä tärkeintä ei ole niinkään olla vahva, mutta tuntea itsensä vahvaksi ja pistää itsensä koetukselle vähintään kerran.
dein Gila. Oh, ei a tonio ja eios kohtu. Enge mandele, me voittes dein Gila. Oh, ei a tonio ja nyt ollaan lähellä. 3 kilometrin päässä Venäjä. Tämä on ei kenenkään maata. Sitä ei missään nimessä saa ylittää. Muuten tulee rajavartiolaitos ja rankaisee. Mutta nyt kun ollaan täällä, niin... No ei nyt sentään. Mä katsoin, ettei kukaan karhu nähnyt. Se on aika nolo. Niin. Että nyt ei ainakaan kukaan voi väittää, etteikö yksin vaellusvideosta voi saada vähän actioniakin. Mitä tylsää ei voi olla. Ja kyllä. Olen ollut täällä metsässä aika kauan. No niin. Nyt on siitä kriittinen tilanne. Mä oon ylittänyt just ton sillan. Niin mä olen hyvin lähellä rajaa. Tästä kun mä lähden joen toista puolta ja siellä joutuu kahlaa yhden joen yli. Aika moni on sanonut, että siitä ei pääse yli, että se vesi on niin korkealla. Mutta mä vähän niinku ajattelin päästä. Ja se jäis bullshittia. Koska sit jos ei siitä pääse, niin sit ainoa vaihtoehto on kääntyä takaisin ja tulla 40 kilometriä takaisin samaan reittiä. Jota mä en varmasti ole tekemässä, koska mulla ei riitä ruokaakaan. Et jollakin keinolla sieltä koskesta mennään yli. Mutta tää on ainoa kohta, missä voisi kääntyä vielä takaisin. Mutta mä en tehdä sitä. Toivottavasti mä en kadu tätä päätöstä. Tää on vähän niinku stokkan hullut päivät, paitsi että täällä ei ole ketään. Eikä stokkaa. Muutama poro. Ja joku saatana rämekuukkeli. Hyviä ja huonoja uutisia. Pääsin Kolsankosken ojalle. Tässä on laavu. Aion nukkua siinä. Nuotiopaikka. Hienoa. Purosoliseen, mistä saa hyvää vettä. Kännykän kuuluvuuksia ei ole, se ei ole ongelma. Mutta tähän kameraan tuli, tähän GoProhon, tuli joku ongelma. Se meni tilttiin, sen syttyi tilttivalo. Mutta se lähti, kun otti aku irti ja laittoi uudestaan. Samaan aikaan mun toinen kamera, millä mä oon kuvannut, menee virrat päälle, mutta ei tule kuvaa. Ja nyt se ei enää mene kiinni ilman, että irrottaa akkua. Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Miksi mun molemmat kamerat, vai onko se tää ilman kosteuden määrä, joka tänään on satanut koko päivän. No, mä annan sen nyt auki tos kuivua ja toivon, että se lähtee jollain resetoimalla uudestaan. Joka tapauksessa tästä mä teen nyt puita. Tuolla mulla on oma vessa. Jee. Mulla on likomärät kengät. Teen nyt nuotion, saan kuivattua ne ja toivottavasti mun jotain
En tiedä. Jes, nyt mun kamera toimii. Tässä tää nyt tois. Kolsakosken oja. Bring me sunshine in your smile. Bring me laughter all the while. In this world where we live, there should be more happiness. So much joy you can give to each brand new bright tomorrow. Ei ole kuulettu koivun tuottamia sytyttää. Täytyy tehdä kiehisiä. Oletteko sellaisia kuulla? Let your arms be as warm as the sun from up above. Bring me fun, bring me sunshine, bring me love. Bring me sunshine in your smile. Bring me laughter. On hyvä erämaassa yhdellä tulitikulla. No niin. Ihana tunne. Sai pestyä jalat koskessa. Sai pestyä myöskin sukat. Housut on kuivumassa siinä. Mutaset sellaiset. Kengät oli kans kastunut. Sitä ei oikein tuntenut kävellessä, kun kuitenkin oli lämmin, mutta ne oli ihan märät. Sitten mä kävin pesee sukat. Ne kuivuu tuolla. Näin ne kuivataan. Oksalla. Samoin nämä märät kengät, jotka on muuten aika paskaset. Ne pitää aina olla, ei saa olla niin lähellä, että kättä ei saa polttaa, koska nahka menee muuten pilalle. Laitetaan nimenomaan niin, että kärki tonne, kantapäät ylöspäin, koska muuten se vesihöyry sen sisällä vaan nousee edestakas. Nyt se pääsee tuolta kengän. Nyt pitää ulos ja katsotaan aika tarkkaa. En tiedä. Joo. Näet, sieltä nousee höyryä sieltä kengästä, joka tarkoittaa sitä, että se kuivuu.
sävelvi kuivuu. Pari nuotiosta tuli kuumaa kiveä noiden kenkien alla, jos ne vaikka kuivuis. Linkkoja. Huomenta. Joo. Nyt haetaan vettä. Ja sitten jatketaan matkaa. Elikkä näyttää nyt tämäkin. Nää on nyt on periaatteessa juotavia ihan sellaisenaankin. Mutta ainakaan mä rupea keittämään, koska innoittava joudasta sitä lämmintä vettä. Se on hidasta. Eli tässä meillä on puro. Ja on vette. No, suht puhdasta. Näkyy pohja. Eli esifilttori tulee astiaan. Sitten on pumppu, josta veivataan. Ja vesi menee kolmen suodattimen läpi. Tulee letkua pitkin. Ja laitetaan se tänne säiliöön. Kautta yliherkän vatsani, niin tällä katadin varjolla lähtee ainakin 99% kaikista bakteereista alkuelijoista, vaikka just joku antilooppi olisi käynyt tuossa istunnolla. Yksinvaellus on mulle ihan joku uusi kokemus. Täydellistä vastapainoa mun työlle, joka on lähinnä Helsingin yöelämän seuraamista. Kaikilla vaelluksilla on huippuhetkensä sekä ne hetket, jolloin ihmettelee, että miksi tätä tekee vapaaehtoisesti. Yksin vaeltaessa ne molemmat piikit on vaan korkeampia. Eilisiltä laavulla on juuri se syy, miksi mä vaellan. Hiljaisuus. Rauha. Se, että nähdäkseni sen maiseman, kuullakseni sen hiljaisuuden, mun tarvii kävellä sinne kattoon. Ja kuinka moni sinne jaksaa kävellä? Lakkaa. Vähän raakaa vielä. Löydän kypsen, niin syön sen. Selässä kaikki, mitä ihminen tarvitsee selviytyäkseen, ei tarvii muuta. Parasta, mitä voi tehdä vaatteet päällä. Hei, me sovittiin, että tämä on koko perheen dokumentti, niin et sä voi heittää mitään tuolla. No mitä? Voihan sitä nyt paljon tehdä asioita ilman vaatteita, vaikka saunua tai leipoa. Suklaakakun. No näytänkö mä siltä, että mä tässä leivon nyt suklaakakun? No ei kenenkään tarvi nyt leipoa mitään. Niin, mutta et sä voi tuollaista sanoa koko perheen dokumentissa. Leikataan pois. Ei, kun just sovittiin, että tää pitää olla autenttista. Ja niitä ajatuksia, mitä nyt tulee. No mut jos sulla tulisi vaikka joskus jotain fiksuja ajatuksia. Joo, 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 katsotaan, ehkä leikataan. Toisaalta tänään on ollut se kaikkien vaelluksien vaikein päivä. Helsingissä on helle, täällä sataa, on itikoita, sattuu jalkoihin. Mä oon ollut täällä kauan, yksin. Ja olisi kiva, jos olisi juttu seuraa. Ei ole kuuluvuuksia. Samalla rahalla mä olisin Torrello-liimoksella kaatamassa Dry Martinia Beachille. Nyt vaan tuntuu, että miksi? Miksi mä halusin lähteä tänne? Terve. Ylempi hirvas hauta. Nyt jäi vähän vähälle kuvaaminen tuossa viimeisen 11,4 kilometrin aikana, koska mulla oli varmaan vähän energiavaje. Lähinnä putti. Ja hyttysiä oli muutama, reilusti, 16, parikymmentä. Ja mä oon kaikki kädet ihan syöty ja naama ja kaikki paikat, niin oli vähän hermokireellä ja ei jaksanut kuvata. Nyt mä pysähdyin tähän syömään tikkamasolaa. Ja sen jälkeen mä kävelen vielä 2,5 kilometriä
mettopalolle sinne me jää yöksi, niin sitten mulla on huomenna 6,4 ja joen ylitys. Ja sitten mä pääsen saunaan, suihkuun ja pizzalle toivottavasti. Mikäli kello ei ole niin paljon, että mä ehdin jonnekin, mistä saa pizzaa. Kotipizza. Oi joo, kotipizza. Huhhuh. No, sen voimin. Minä pyrin tähän. Ja loppujen lopuksi kyse olikin vaan energiavajeesta. Mitä Torremoliinosta? Kaikkien pitäisi kokea ne hyvät ja huonot asiat, jotka liittyy siihen, että olet hetken oikeasti yksin ajatustesi kanssa. Mikään ei ole niin siistiä. Ja miten siistiä on sitten tulla kotiin, kun hanasta tulee juomavettä, kylmä ja kuuma. No ne. Ui! Sinne meni rinkka. Hetki. Kyllä, nämä on ihan uskomattomia nämä apinat. Niin. Nyt jää se sauna kyllä välistä. Se olisi ollut tosi makea idea, mutta mulla on nyt tästä 6-kilometriseen juoelytyspaikkaan, niin mä teen niin, että mä jään tähän nyt yöksi ja kävelen huomenna sinne, koska huomennaksi on luvattu sadetta. Tästä on 6, sieltä saunalta olisi pidempi matka, mutta jos huomenna sataa, pinta voi nousta niin paljon, että mä oikeasti en pääse siitä ylös yli. Ja en mä tiedä pääseekö mä nytkään, mutta pakko päästä. En voi kääntyä enää takaisinpäin. Mutta tää on ihan kiva paikka, lukuottamatta näitä saatana lintusia, mitä on muutama. Varmaan huomaatte, terävimmät teistä jo huomasikin, että täällä on muutama hyttynen. Sitten on pakko olla joku ennätys yhdellä iskulla. Muutama perkeleen lintunen. Varmaan joku hauliko jotain päyriin niitä. Tai muuten toimittaa homma ollenkaan. Kokeillaanpas semmoista pikku jippua, minkä opin jostain eräkirjasta. Tässä taannoin. Eli jos satutte eksymään jonnekin skutsiin kautta jungeliin, kuten me tällä hetkellä, paitsi että me emme ole eksyksissä, toivottavasti, niin sitten kun sinulla on kartta, tämmönen oikein hyväkuntoinen, hieno, näin, niin eikä ole kompassia, niin sinä voit kuin voitkin tehdä itse kompassin, jos sinulla sattuu olemaan esimerkiksi erävarusteissasi neula. Elikkä se pitää magnetisoida yhdensuuntaisella vedolla kangasta vasten. Mutta vielä parempi, jos sattuu olemaan magneetti, mikä mulla sattuu olemaan juomaletkussa, jonka jälkeen se asetetaan lehden päälle, jonkun tyynen, lätäkön, lammikon päälle, ja neulan pitäisi kääntyä pohjois-eteläsuuntaan. Kokeillaan. Käytän mukia nyt tässä tarkistetaan kompassista. Kato. Kyllä se näin vaan on. Hehe. No niin, tällainen tupa, siellä on tulisia. Ja sitten tämmönen alusta. Tässä täällä on niinku keittomies ja tuo kaasu. Sitten tässä on tämmönen niinku hässäkkä, minkä päälle mä levitin makuualusta, missä mä nukun. Ja vieraskirjaa ja salmaria, joo. Ja ihan kivat maisemat tästä ikkunasta tonne ulos. Ei siis laisinkaan pöllömpää. Tässä mä nyt vähän aikaa vietän iltaani. Ja sitten lähden nukkumaan ja Kello on 12.
Tätä te ette kyllä usko. Se ääni. Mä oon nyt turvas täällä mökissä. Se on karu. Mä haluun sen nauhalle. Mut mä en halu kuolla. Me lähdetään nyt karhujahtiin. Karhu juuri sen oikeassa elinympäristössään. Aika hyvää ja ansaittu olut. Se on melkein 0 asteista vettä. Sitä on aika paljon. Se on vähän turvannut se joki. Kyllä näkyy. Eikä tässä ota muuta kuin ottaa housut pois ja lähteä menemään. Kämpingissä, missä oltiin myös karhunkierroksen jälkeen. Tämmönen oma jättikokoinen pieni mökki. Jättikokoinen pieni, no niin. Jääkaapilla, pizzalla, oluella. Jo reilun tunnin päästään saunaan.